välierissä 7.24. Seuraavalla radalla Gail Devers Yhdysvallat, joka täällä aika tiukan taistelun jälkeen pääsi finaaliin, mutta tässä vielä endurance on jo koulu sitten. Gail Devers, joka Kreikan Tanun kanssa juoksi tasakilpailu, mutta tuhannesosa sekunnit taas kerran hänen puolellaan. Ennätys 6.95 on juostu 4 vuotta sitten, jolloin hän voitti hallin maailmanmestaruuden, eli 93. Tänä vuonna 7.15 se syntyi välierissä. Nyt täällä sitten hänen vieressään Irina Privalova. Maailman ennätys hänen nimissään 6.92. 7.08 täällä välierissä. Maailmanmestari jo vuonna 91, 93 hän oli toinen häviten silloin Diversille 200 osaa, mutta hänellä on hyvä sarja hallikisoissa. Hän on maailmanmestari 4 vuoden takaa 200 metrillä ja 2 vuotta sitten voitti maailmanmestaruuden 400 metrillä, joten kaikilla pikamatkoilla hänellä on halli maailmanmestaruus. Chanda Sturrup, Bahama 7.10, välierissä oma ennätys, Bahaman ennätys, olympiakisojen 4. viime kesänä Atlantassa ja 6. 200 metrin finaalissa olympiakisoissa. Frédéric Bangu, Ranska, 7.11 tällä kaudella, Liévinissä Ranskan ennätys 7.16 välierissä, nuorten Euroopan mestari 100 metrillä ulkoradoilla vuonna 1995. Erittäin hyvä sprinterityyppi, mutta saattaa olla, että tulevaisuudessa on parhaimmillaan, voi olla vielä hieman nuori ja kokematon näissä karkeloissa. Jouluotarataa juoksee Chiomaa Junva, Nigeria, pituushypyn olympiavoittaja, mutta myöskin erinomaisen hyvä sprinteri. Juoksi 5 vuotta sitten ulkoradalla 10.84, jota ei ole hyväksytty Afrikan ennätykseksi, mutta sitä vastoin viime vuonna 10.88, ja se esiintyy myöskin Afrikan ennätys merkintänä. Eli tiukka kilpailu, kuten totta kai lyhimmällä matkalla on, mutta taitaa taas kerran olla niin, että Devers Privalova etukäteissuosikit, mutta tässä porukassa yksikään ei ole vailla mahdollisuuksia. Ojokoulu, Nigeria, Devers, Yhdysvallat, Privalova, Venäjä, Sturrup, Bahamasaaret, Bangu, Ranska, Ajunva, Nigeria. Yksi heistä on mestari 7 sekunnin kuluttua lähdöstä. Ja tiukasti lähtee sisäradan Ojokoulu, taisi olla Virpilässä nimenomaan hänen toimestaan. Ainakin minusta näytti siltä, että juuri hän oli se, joka hieman aavisti ja hidastus tukee sitä väittämään. Mutta myös 5. radan Bangu kyttäsi kyllä aika nopeata reaktiota, mutta Vilppilästä menee tälle naiselle Ojokoulu. Ja kuularingistä sen verran, että siellä on myöskin Alexander Bakac parantanut. Hän työnsi toisellaan 20.68 ja yksi uusi 20 metrin ylittäjä, Corrado Fantini, Italiaa 20.02. Uusi yritys. Mestarisuosikki Gail Devers, toinen mestarisuosikki Irina Privalova. Molemmat vakuuttavan hyviä välierissä, myöskin alkuerissä. Niin oli myöskin Chanda Sturrup ja myöskin Frédéric Bangu. Chioma Ajunva, nykyisin Saksassa pituushyppyä harjoitteleva Erik Drexlerin oppia käyvä pituushyppäjä, myös erinomaisen nopea pikapinkoja. 7.12 välierissä oma ennätys. Ojokoulu, Devers, Privalova, Sturrup, Bangu, Ajunva. Devers sai aika hyvä näytön, myöskin Privalova lähtee liukkaasti liikkeelle ja nämä kaksi taistelevat, mutta Privalova loukkaa jalkansa ja Devers syöksyy ylivoimaiseen mestaruutensa. Siinä jokin kramppi iski Privalovan nilkkaan tai polveen aika pian lähdön jälkeen. Hyvin hän lähti liikkeelle, hyvin lähti myöskin Devers ja kiihdytys oli taas hänellä mahtava ja mestaruus tulee lopuksi helposti 7.05. Muista ei ollut vastusta tällä kertaa. Tässä näin katsotaan nyt, missä se tapahtuu. Näin, siinä alkaa tuntua ja nilkka näytti ikään kuin pettävän ja Devers karkaa muilta selvään voittoon. Sturrup taitaa olla 2. ja sitten Ajunva 3. mutta tämä tiukka taistelu, kyllä se on reidessä sittenkin, missä paukku tuntui Privalovalla ja juoksu loppui käytännössä siihen. Ja Devers nappasi reilun mestaruuden 7.05. Dramatiikka sisältyy pikamatkoihin aika usein ylimääräisenä mausteena. Nigerian
Aliju joutui miesten välierissä poistumaan radalta kahden Vilppiläisen jälkeen. Nyt Irina Privalova sitten menettää pelinsä loukkaantumiseen kesken juoksun, vaikka joka on tottunut voittamaan. Ja 7000 sekunnin erolla otti finaalipaikan, ja finaalissa taas sitten oli loppujen lopuksi aivan ylivoimainen Gail Devers Yhdysvallat. Toinen Yhdysvaltain edustaja on kuularingissä John Godina, ja kuula lähtee vihaisesti ja lentää kauas. Jälleen pitkä työntö. John Godina on tällä hetkellä kuulakilpailussa toisena. Kuulakisaa johtaa Juri Bilonov, ainoana yli 21 metriä työntänyt työntäjä Ukrainan Juri Bilonov, 21.02 Godina. Muuta kuin sijoille 5 ja 6 tässä. Terävän juoksun terävä voittaja. Olipa nokkelasti sanottu. Oli nokkelasti sanottu, ja sinne mitali 30, mikä Halvari on kuulaympyrässä. Sinne nyt, kiitos. Ja sinne mennään, ja Mikan kuula ilmassa, eikä ole.